Te olette kehittäneet tämmöisen pilvipalvelun infrarakentamiseen ja sen tiedonhallinnan palveluihin. Kerro lyhyesti, minkälaista palvelusta siinä on kysymys? Joo, eli Infrakit on tämmöinen työmaanhallintapalvelu ja projektiportaali, jota käyttää tilaajat ja rakentajat. Ja se on tämmöinen vähän niin kuin älykäs projektipankki, eli sinne lyödään rakennushankkeen suunnitelmat ja sen jälkeen niitä voidaan katsella kartalla, ja jos ne on tämmöisiä tietomalleja, 3D-tietomalleja, niin sitten myös 3D-näkymässä. Se on niin kuin tämä tavallaan tilaajan tapa vastaanottaa näitä YIV-ohjeiden mukaisia malleja. Sitten sitä voidaan hyödyntää myös tuossa tarjouskilpailuvaiheessa. Eli voidaan sitä kautta jakaa nämä tietomalliaineistot niin kuin näille rakennusliikkeille, jotka tarjoaa siihen urakkaan palvelujaan, tai sitä urakointia. Ja sitten kun urakoitsija on valittu, niin urakoitsija voi sitten hyödyntää tätä järjestelmää sen rakennushankkeen rakentamisvaiheessa omaan toiminnanohjauksensa. Eli käytännössä kaikki työkoneet, työntekijät, mittalaitteet, mitä työmaalla sitten käytetään, niin pystyy liittymään tähän Infrakit-järjestelmään. Eli kaikki suunnitelma-aineisto, mitä löytyy sieltä portaalista, ne synkronoituvat myös näille työmaalla käytettäviin laitteisiin. Ja toisaalta sitten sieltä työmaalta tehdyt mittaukset saadaan kaikki sitten reaaliajassa takaisin tänne järjestelmään. Tilaaja pystyy tämän palvelun avulla näkemään, että miten rakennekerrosten miten ne edistyy, onko niinku projekti etenemässä suunnitelmien mukaisesti ja missä vaiheessa se on. Kehitetään tietysti entistä tai lisää eteenpäin vielä tätä niin kuin tilaajan työkaluja näiden tähän hyväksyntään, eli toteumamittausten hyväksyntään. Sinne saadaan muutama eri työvaihe, tämmöinen workflow-tyylinen lähestyminen. Ja sitten muita ajatuksia, mitä meillä on niin kuin työmaan hallinnasta, on se, että kaikkiin työkoneisiin tulisi tämmöinen Android-tabletti. Eli esimerkiksi kuorma-autot, niin ne pääsis myös mukaan tähän työmaan digitaaliseen kokonaisuuteen. Eli ihan vaan on Android-laite siellä kuljettajalla hytissä, ja se sillä pääsee näkemään, että missä kaivinkoneet menee, missä on läjitysalueita. Niin kuin pystytään ohjaamaan tavallaan ihan tehtäväpohjaisesti. Tämä on semmoista, mitä me tullaan tässä kehittämään.